Moikka moi, mä oon Nomparelli Peruna ja pitkästä aikaa muutakin tämmöistä suomalaista höpöttelyvideota. Kivaa vaihtelua, kun nyt on tehnyt muutaman tommosen englanninkielisen höpöttelyvideon, niin taas pitkästä aikaa vähän tästä kotimaisempaa, jos niin voi sanoa. Elikkä no, tässä videossa mä ajattelin höpöttää tämmöisistä niin kuin suomalaisen taiteilijan tuskasta tai tuskailuista, mitä ainakin itse on silleen kokenut. Ja jos satut olemaan myös suomalainen taiteilija, katsot tätä, niin sano, jos millään tavalla samaistut näihin juttuihin, mitä tässä ajattelen höpöttää. Niin, ekana olisi ainakin tämmönen, että vanhemmat ei kässää omaa ammattia niin kuin ollenkaan tai omaa koulutusta. Ja no mulla nyt on ainakin tää, voin samaistua tähän ihan sillä, no ainakin mitä tulee omaan koulutukseen, niin itsehän mä kävin siis Lapin ammattikorkeakoulussa kuvataiteilijan AMK-opinnot. Ja siinä 4 vuoden aikana tosi usein sai kuulla porukalta sitä, että niin mikä se sun koulutus oikein on? Mä en nyt oikein taaskaan muista, että mikä se niinku on nimeltään. Tai sitten aina se oli sille, niin kuvataiteilijakoulutus, siksi minusta nyt tulee sitten. En tiedä, miksi se oli niin vaikea sitten käsittää jotenkin. Kyllähän mä silleen ymmärrän, että kuvataiteilija, no se nyt ei silleen herätä hirveästi niin kuin ajatuksia, että mikä se niin kuin homma siinä on. Ja kuvataiteilijoitakin kyllä voi olla niin monenlaisia, niin kyllä mä silleen ihan ymmärrän. Ja takana olisi just tuohon perään, että ihmiset ei ota sua vakavasti. Ja suluissa on laittanut, että sen peruskommentti, että mene oikeisiin töihin. Ja no tää nyt ei ole välttämättä edes täysin niinku suomalainen tuskailu, mutta mun mielestä se tässä suomalaisessa kulttuurissa niin kuin, miten se sanoisi, tuplaantuu tavallaan, kun Suomessa jotenkin anteeksi, mä varmaan leikkaan tän pois. Taidetta ei oteta niin kuin vakavasti, tai se ei saa sitä arvostusta, mitä se todellakin ansaitsisi, koska no, taidetta on joka paikassa. Sitä on mainoksissa, sitä on elokuvissa, sitä on ihan niin kuin joka paikassa. Niin, ja taide on osa kulttuuria, ja kulttuuriakin koko ajan arvostetaan paljon vähemmän, vaikka pitäisi arvostaa. Ja se on niin kuin, taide niin kuin tosiaan auttaa mielenterveyttäkin tosi paljon. Ja niin, tätä voisi listata vaikka kuinka kauan, ja sen takia se harmittaa, että ihmiset ei ota taiteilijana itseä vakavasti, eikä näe sitä kaikkea panostusta ja sitä niin kuin kovaa työtä, mitä tulee niin kuin taiteen tekemiseen. Sitten kolmantena oli komissioneiden, tai näin suomennettuna, tilaustöiden mainostaminen on vaikeaa. Ja siis en tiedä, että pystyykö kaikki taiteilijat samaistumaan tähän, mutta ainakin itselle se on niin kuin tosi vaikeaa. Että ehkä mä en ole löytänyt vaan tarpeeksi seuraajia tai sellaista porukkaa, jota kiinnostaisi oikeasti mun taiteen siitä hommasta tilaustöitä. Että ehkä ei ole vielä tarpeeksi sitä omanlaista porukkaa tullut ympärille. Ja muutenkin, no en nyt sanoisi, että mulla olisi ihan huima määrä tilaajia, vaikka mä arvostan niin kuin, tätä mun tilausmäärää jo nyt tosi paljon. Mutta niin, en tiedä. Tai sitten mä en vaan mainosta tarpeeksi. Mutta niin, taas kerran just se, että mainostaminen on vaikeaa ja mä en tykkää usein vähän niin kuin tyrkyttää sitä. Kun sitten mulla tulee semmoinen olo, että
Mä oon ärsyttävää, koska mä törkytän koko ajan mun tilaustöitä ja ei ketään oikeasti kiinnosta. Ja onko mun taide edes niin hyvä. Tulee heti niitä kaikkia perusitsetunto-onnelmia tähän liittyen. Joo, se on hankala, mutta ehkä ajan kanssa paranen tonkin kanssa. Ja sitten 4. oli vaikea löytää hyviä taiteilijatyökaluja, hyviä tusseja, mustekyniä ja niin edelleen, ellet asu isommalla paikkakunnalla. No siis itsehän nyt nykyisin asun vähän isommassa paikkakunnassa täällä Oulussa, niin tätä ongelmaa ei ole itselläni enää, mutta ennen satuin asumaan Ylivieskassa ja sielläkin on ollut hyvin vaihtelevasti näitä kirjakauppoja, mistä yleensä löytyy paremmin kaikkia näitä hyvin parempia mustekyniä, tusseja sun muita, koska ei semmosesta perushalpahallista oikein niitä löydy. Ne on kaikki semmosia lapsille tarkoitettuja, eli suoraan sanottuna paskoja, tusseja, vihkotkin hyvin vaihtelevia. Ja se on sitten aina vaikeuttanut sitä taiteen tekemistä tietenkin, ainakin nuorempana, kun itse piirsin enemmän paperille ja tein paljon tusseilla ja mustekynillä taidetta, niin se ärsytti, mutta niin, ei ole enää välttämättä itsellä se ongelma, mutta uskon, että se on edelleen monilla, jotka ei asu isommilla paikkakunnilla. Ja sitten 5. oli, että kun tutustut somessa ulkomaalaisiin taiteilijoihin, teistä tulee mutuaaleja, eli kumpikin seuraatte ja tykkäätte toistenne videoista, mutta ette tuskin ikinä tule tapaamaan IRLissä kautta liveenä kasvotusten. No mulla on muutamia tämmöisiä mutuaaleja niin kuin Instagramissa ja tällä, kelle niin kuin on jutellut niin kuin muutaman vuodenkin ajan. En tiedä, ollaanko me välttämättä ylimpiä ystävyyksiä, mutta silleen ollaan tosi hyvissä väleissä ja aina tykkäillään niin kuin toisten taiteesta ja välillä jutellaan ja silleen. Ja niin, kyllähän se tavallaan on outo fiilis, kun sitten miettii, että niin, en tuskin välttämättä ikinä kasvotusten tämän ihmisen kanssa juttelemaan. Mikä on tavallaan ehkä vähän surullistakin, mutta niin se vaan, kun asuu silleen tosi kaukana toisista ja näin. Onhan se tavallaan toki suomalaistenkin taidetuttavien kanssa, että saattaa asua Suomessa niin kaukana toisista, että ei välttämättä tuuttuisi ikinä tapaamaan. Tosi joidenkin tämmöisten mutuaalien, suomalaisten mutuaalien kanssa ollaan ihan tavattu kasvotusta. Ja se oli jännä kokemus. Ja olisi kiva niin kuin, tämmöistäkin tuttavien kanssa kiva nähdä enemmänkin, mutta mä osaan olla aika ujo, niin en sitten usein uskalla kysyä. Mutta joo. Sitten mä laitoin tähän kanssa muutamia tämmöisiä, jotka ei välttämättä juuri suomalaiseen kulttuuriin liittyviä tämmöisiä taidetuskailujuttuja, mutta laitan tähän listaan kuitenkin, eli no se klassinen artblock, eli että taideinspis vaan niinku katoaa täysin, eikä mikään suju, kaikki tekemä taide on paskaa ja ei saa niinku mitään sellaista tehtyä kunnolla. Mulla nyt ei oo ainakaan vähän aikaan, pitää tietenkin koputtaa puuta, mutta ei oo sillä vähän aikaa ollut sellaisia isompia artblokkeja. Mutta kyllähän se aina sitten tympäsee suuresti, kun sitten johonkin vaiheeseen iskee se. Ja sitten on semmonen hankala kausi. Mä tiedän monia tuttavia tosiaan, joilla on saattanut olla niin monta vuotta artblokki, eikä meinaa siitä vaan millään nousta, mikä on tosi inhottava. Ja olisi silleen kiva, jos pystyisi näitäkin tuttavia auttaa jotenkin, mutta niin, taidekin on niin henkilökohtainen juttu, että ei sitä oikein osaa välttämättä toista siinä mielessä auttaa. Ja sitten on tämä, että ranteeseen sattuu, kun piirrät liikaa. Tämä on mulla tosi yleinen, koska mä piirrän aika lailla joka päivä ainakin jotain.
Välillä koitan pitää niitä taiteesta näitä lomapäiviä, että ei piirtäisi mitään ja antaisi vaan niinku ranteen levätä. Mulla tulee melko herkästi ranne kipeäksi, kun piirtää liikaa, niin se on aika inhottava. Pitäisi varmaan hommata itselle joku rannetuki tai joku tämmönen, mikä voisi auttaa siihen. Pitää etsiä netistä, jos mä saattaisin löytää jotakin semmosia. Sitten viimeisenä on, että liikaa projekteja, eli taideprojekti-ideoita, mutta ei ole aikaa toteuttaa niitä kaikkia. Tää on mulla niin kokoaikainen, koska mulla näitä ideoita tulee ihan jatkuvalla heitolla. Ja ei vaan niin kuin yksinkertaisesti aika riitä niitä kaikkia toteuttamaan, mikä ärsyttää tosi paljon, koska haluaisi tehdä kovasti vaikka kaikki mahdolliset, mutta ei vaan niin kuin jaksaminen tai aika riitä. Ja mulla on tällä hetkellä ihan samperisti projekteja, mitä haluaisi jatkaa tai mitä haluaisi aloittaa. Ja niin, se on jatkuvaa tuskailua. Mutta niin, se on vaan näin, että ei kaikkea välttämättä pysty tekemään, vaikka haluaisi. Ja se on surullinen fakta. Mutta ainakin tekee niitä projekteja, joihin riittää eniten intoa ja inspistä ja jotka sillä on eniten omanlaista juttua. En tiedä, pystynkö mä sen paremmin tuohon sanomaan. Mutta tämän enempää mulla ei näitä ollut. Joo, näistä aiheista oli ihan hauska höpötellä. Saa laittaa kommenttia sitten, oliko sulla jotain lisättävää tähän tai kommentoitavaa johonkin näihin tiettyihin kohtiin. Mutta joo, oli paljon rennompaa silleen nyt taas suomeksi höpötellä, vaikka silleen tykkääkin enkuksikin höpöttää, mutta niin, kun suomi on äidinkieli, niin kyllähän se tietenkin hoituu tälleen paremmin ja no niin, just kun tuli sanoa onneksi. No, paremmin hoituu suomeksi, kun näitä ajatuksia sanelee. Ei tarvitse koko ajan pohtia sitä, että lausunko mä tämän sanan oikein vai en. YMS. En tiedä, kuinka pitkä tästä mun jorinasta nyt tuli, mutta joo. Eipä mulla sitten ollut tähän enempää. Taide on tuskaa, mutta on se myös suurta nautintoa. Kiitos kun katsoit ja hyvää päivän tai yön jatkoa.